Kauppalehti uutisoi vuonna 2024, että jopa 60% osastohoitajista on harkinnut alanvaihtoa. Syyksi kerrottiin muun muassa kohtuuttomat työn tuomat paineet ja aikuiskoulutuksen tuen loppumisesta johtuva työvoimapula. Mien näe työyhteisössä esiin tulevia epäkohtia ongelmana, vaan ratkaistavana pulmana ja olenkin omassa työyhteisössäni vienyt läpi lukuisia kehitysideoita, joilla on muutettu toimintamalleja yksinkertaisemmiksi ja tämän myötä myös potilaille turvallisemmiksi. Ehdotin muun muassa uusien vastuualueiden jakamista yksittäisille hoitajille sekä korvaushoitoja erillistä kalenteroita ja resursseja helpottamiseksi. Karelia ammattikorkeakoulu haluaa opiskelijoita, joilla on itsensä johtamistaitoja. Itsensä johtaminen ja töiden aikataulutus ei tuo minulle ongelmia ja aloitankin saamani työtehtävät heti enkä viikon päästä. Olen jo suunnitellut opiskeluaikataulut itselleni ennen opiskelujen aloittamista, ettei deadlineien kanssa tule ongelmia ja tulee tehtyä ajalla. Myös Anteri Leinonen, mielenterveys- ja päihdetyön sairaanhoitaja, minut valitsemalla te saatte erittäin motivoituneen opiskelijan teidän kampukselle. Kiitos.